Jep. Yeah. Hei, kävelepäs vähän vaan ympäriinsä, mä kuvailen sua. Tai tee jotain. Piiri. Jump scare. Tää on perus, mäkin aina silleen jotenkin näin. Joo, siis joo. Joo. Se on niinku Otetaan uudestaan. Se oli äsken se oli niin täydellinen. Se olis pitänyt vaan kuvata sen. Paripu. Vittu, mä oon hyvä. Se meni ohi. Kato, minä laukasin. I hate this. Miksi kuvat lapsia? Come play with us, Charlie. Forever and ever and ever. Joo. Let's do it. She's an icon. She's a legend, and she is the moment. Nice. Mä kuvaan vaan. Yes. Yeah. Oliko se? Oli. Joo. Siis se on niitten tukikohta. Niillä on siis kahvila siinä ja siinä on teatteria ja kaikilla. No yläkerrassa kellarissa ja meillä on paikassa. Joo. Sori, tää näyttää, mitä vitu bullshit sä sanoit? Nää vetää vetoa siitä, kumpi häviää. Toittes kattoma suoraan sieluun silleen. Vie mut pois täältä. Mä tän uudestaan. Siis toi niinku, vaikka mä oon silleen tärisen, niin tää niinku on niin kuva, et sen Ällyttänyt. Kukaan ei kuule assassiinia ja hänen korkojensa kopinaa. Se on hyvä puhua. Minä. Hieno jalka. Mä otan lisää. Liikuvaa. Tee jotain. Mä kuvailen. Impropas vähän.